Hymypylly. Joo, aina kun asiakas tulee, täältä tulee asiakas, niin aina päivää sanot sille sano päivää. Ja tää kaupankäynti on kauhean yksinkertaista. Meillä on tavara, mitä me halutaan myydä asiakkaan, ja ne haluaa ostaa meidän tavara ostaa meiltä. Tää on kone, tää on kassakone. Tää kassakoneella on hyvä, kauhean tarkka olla kassa, että lyö kone oikein, ettei lyö kassakonetta, että oikein lyö, että kassa, ettei tule pongattua väärää tavaraa. Sanna ei. Sanna, joo. Niin, sisään astui just asiakas asteli sisään, joka vaatii helliä siis hyvää palvelua. Silloin auta mikään muuta kuin ottaa härkää sarvista. Mitä saisi olla, mitä? Runoa. Runoa? Joku semmonen ihan pikku päiväruno. Sanna ei saa nyt. Sanna saa! Ihan oikeesti. Tiko. Kultatiko pieni. Mulla on täällä uusi harjoittelija, uusi täällä justiin. No, mä en pysty nyt. Mitä pahaa siinä on? Yksi pikku päiväruno no, vaan. Mä en kehtaa. Tiko. Puun runko. Kuoresi. Mila olen sen alla. Sanna ei, Sanna. Älä tulla nyt, Tiko, vaan Tiko. Oksasi olen tuulessa, lehtiä vailla. Viimana käyn kimppuusi, käyn pohjoisesta päin. Sanna, nyt on huono hetki, huono. Ai, puhurisi tunnen, vastaanotan sen heikolla varrellani. Vuosirinkaasi tunnen, kaarnaasi kenttä. Sanna, lopeta! Multasi sekoittain. Kiitos, Tiko. Sain mitä halusin. Tää oli tässä. Voi ei, älä nyt lähde vielä, keski on runoa, nyt tulee runoa, on pakko mennä taifuun, jäi pään sisimpään jäi taifuun. Voi että, mitä täällä vielä lukee, lukitse ovet pärjää, kyllä luottoa löytyy huomisen, voi että, Sanna, nyt pylly pystyy hymypyllyyn. Sanna, hei Sanna, kuuleksä mua, Sanna kuuleksä? Missä oot? Sellainen kauppa.